Tällä videolla näytämme, kuinka voit työstää akryyliä kotona erilaisilla työvälineillä. Mietityttääkö, miten eri vahvuudet käyttäytyvät työstettäessä? Selvitämme sen tällä videolla. Sahaamme ja poraamme akryyliä erilaisilla työvälineillä sekä näytämme, miten akryyli kylmä ja lämpö taivutetaan. Akryylilevyt käyvät lukemattomiin eri käyttökohteisiin. Akryyli on säänkestävä materiaali, jota voit koneistaa, lämpömuovata, kiillottaa, maalata ja liimata. Akryylin käyttökohteita ovat muun muassa ikkunat, kaiteet, akvaariot, kasvihuoneet ja keittiön välitilat. Akryyli soveltuu myös erinomaisesti askarteluun. Kuviosahan pohja kannattaa suojata suojateipillä, esim. Maalarinteippi on tähän hyvää. Jos materiaalissa on suojakalvot, niitä ei kannata poistaa ennen kuin työstö on valmis. Kuviosahalla sahattaessa suosittelemme käyttämään tiheähampaista terää. 2-millinen akryyli tarvitsee kuviosahalla sahattaessa tukea. Tyhjän päällä sahaminen aiheuttaa materiaalin rikkoutumisen. Parhaan tuloksen saamiseksi kiinnitä 2-millinen materiaali puristimella alustaan. Yritämme nyt sahata 3-millistä akryyliä pokasahalla. Pokasahalla sahattaessa akryyli halkeaa aina, riippumatta mitä vahvuutta sahataan. Seuraavaksi käytämme reikäporasahaa. Eri vahvuiset akryylit käyttäytyvät samalla tavalla poratessa. Kiinnitä materiaali aina puristimella alustaan. Älä ikinä poraa tyhjän päällä. Jos sahaat 5 milliä, käytä paineilmapuhallinta jäähdyttämiseen, jottei materiaali sula. Sahatessa reunaan jää rosoileva pinta. Silmän pinnan saamiseksi käytä mattoveistä tai hiomapaperia reunan tasoittamiseen. Poratessa etäisyys tulee olla vähintään 1,5 terän mittaa reunasta. Tylsillä terillä tai liian lähelle reunaa poratessa on riski, että materiaali halkeaa. Poraamme nyt 2-millistä materiaalia, mutta eri vahvuiset akryylit käyttäytyvät samalla tavalla poratessa. Suosittelemme käyttämään metalliterää. Yritämme nyt leikata 2-millistä akryyliä. Tavalliset sakset eivät pysty leikkaamaan akryyliä. Peltisaksilla leikkaaminen ei onnistu, materiaali halkeaa. Seuraavaksi käytämme kuuma-ilmapuhallinta akryylin lämpötaivuttamiseen. Mitä paksumpi materiaali on, sitä enemmän aikaa se vaatii. Jäähdyttämisen nopeuttamiseksi voi käyttää paineilmaa. Ole kuitenkin tarkkana, sillä liika kuumentaminen
tai läheltä pintaa lämmittäminen saattaa aiheuttaa pinnan kuplimisen. Yritämme seuraavaksi kylmätaivuttaa akryyliä kanttaamalla. Akryyli halkeaa taivuttaessa, muutkin vahvuudet halkeavat samaan tapaan. Kuten huomataan, akryyli on kova ja rikkoutumisherkkä materiaali, joten työstöt kannattaa tehdä erittäin varovasti. Jos sinulla jäi kysyttävää materiaaliin tai työstöihin liittyvissä kysymyksissä, ota meihin yhteyttä.